ei pitänyt laittaa eilisen päivän kaloja. Mutta ilmeisesti kalateitto oli tehnyt tehtävänsä ja toisella erällä kalaa alkoi nousemaan. Kyllä. Sitten meillä on yhden kalan pituus, joka oli kaikilla kolmella sama. Elikkä päivän pisimmät kalat, 49 senttiä tasan, pikkukatti, pottukoira ja Niilo 22. Annetaan raikuvat aplodit. Ja kerran vuodessa voi vain olla yksi julkiskalakisan voittaja. Lukumääräisesti kaloja Niilolle tuli yksi kappaletta. Niilo on numero 3. Mieti, sä oot pronssimies ensimmäistä kertaa kalakisassa. Niilo 22, raikuvat aplodit, pronssia tuli. Kaksi jäljellä, Olankylän tyttö ja Kiuruveden lordi, Katri. 49 senttiä, 2 kappaletta. Onnittelut, se oli mahtavaa, se oli hopeeta. Niilo, itse asiassa mä sanoin väärin, mutta sä olit bronssilla, sä olit hopeella. 1 kala ja 2 kalaa ja voittaja tällä vuonna yhteistulos, eli 4 kappaletta kirjolohia. 3 saman mittaista ja voittaja valittiin lukumäärän perusteella. Pottukoira, onneksi olkoon. Annetaan raikuvat aplodit. Ja nytten täällä vuoden julkiskalastaja 2019 saa lahjakortin Eumerin tehtaan myymälään. Lämpimät onnittelut. Ja ihan saat suoraan lähetykseen kertoa, millä fiiliksillä? Hyvät fiilikset, ne on vaikka tiukille meni, mutta niin kuin sanoin, niin lopussa tulee ratkaisemaan. No niin, se on itsevarmuus on kaiken A ja O, ja näin tiukkaa se kalastus on. Katri ensimmäistä kertaa tänä vuonna koskikalassa, Niilo ensimmäistä kertaa eilen Merikarviajoella ja näin lähellä voittoa se voi olla. Mutta suuret kiitokset meidän julkiskalakisan osallistujille. Mä toivotan teille ihan uskomatonta kesää. Julkikset jää tänne tapahtumaan vielä hengailemaan ja pyörimään. Ottakaa yhteiskuvaa, jutelkaa, selfie mitä tahansa ja mikinottaja puhemi taitaa olla Merikarvialla koko viikonlopun. Katrihan asuu täällä. Niilo 22 ja Posku no, ja Niilo sen verran kova nälkä, ne lähtee Hesburgerille Tampereelle tästä heti kautta kisan jälkeen. Mut hei, annetaan huikeen rajoisan tapponin vielä kerran. Oli kiva, kun pääsitte. Ja nyt kevät terveiset. Kevät terveiset. Joo, ei muuta kuin näihin kuvia ja tunnen. Kaikille paneille kesän jatkot vaan kaikille paneille. Joo, ei muuta kuin näihin kuvia ja tunnen. Näihin kuvia tunnen. Ei hauskaa kesälomaa kaikille nuoremmille ja vanhemmille myös.